niin tämä on sellainen sadunomainen tarina, joka minun mielestä tuntuu näin jälkeenkin päin epätodelliselta. Oli keksitty tämmöinen laite, joka maksoi useita satoja euroja ja jonka jokainen maailman asukas halusi itselleen ja se piti vielä vaihtaa muutaman vuoden välein. Ja sitten suomalainen yritys oli sen markkinajohtaja maailmassa. Se oli aivan käsittämätöntä. Sitä muuttui semmoista henkilöstä, mikä ei ole tavallaan saatavilla, semmoiseksi henkilöksi, joka on jatkuvasti saatavilla. Ei niitä tosta noin vaan tehdä. Jos tää olisi helppoa, niin kaikki näitä tekisi. The one thing you need to understand is that working in Nokia at that time was unlike anything I've experienced anywhere. Tapa, jolla me puhallettiin niin kuin yhteen, oli jotenkin aivan mahtava. I feel like super privileged to have been welcomed and to have been included and to have been given all these opportunities to do stuff at scale that Nokia operated at. Niin, mene sä Timo töihin, kun sulla on töitä. Joo, mä menen töihin. Mä olen tänään ekaa päivää työttömänä, niin ei mulla kiire. No niin. Okay. Hyvä tämmöstä. Nähdään ensi viikko. Moi. Moro moro. Joo, tänään alkoi, loppui työsuhde virallisesti. Toki eihän tässä ole 2 kuukauteen mitään töitä tehty, tai 2,5 kuukauteen, että kyllä meillä hommat loppu sitten saman tien ilmoitukseen, että sitten ollaan vaan siivottu ja onkohan yhden työsähköpostin lähettänyt. For the past few years, it's almost been, people have talked in a way that they're almost embarrassed to have been in Nokia. Or people have joy at, you Nokia people, look what happened to you. For Nokia's glory, I must say it still kinda looks at, looks like a phone. Mä menin meidän myyntipäällikön Ilpo Rossin huoneeseen yksi päivä. Ja hän oli lattialla kontallaan ja asensi isoon nahkaiseen laukkuun SRP22 osia. Pani sen autopuhelimen, sitten pani luurin erikseen, antennin ja akun. Ja mä kysyin, että mitä sä teet? No kun jotkut ihmiset haluaisi käyttää tätä autopuhelinta myöskin mökillä tai veneessä tai hotellissa ja niin edelleen, niin kun ei semmoista meillä ole, niin mä oon ruvennut kokoamaan näitä. Ja siitä voidaan katsoa, että alkoi niin kännykän kehitys. Muistan, kun joku keksi tämmöisen sanan kuin matkapuhelin. No sille naurettiin tietenkin myöskin ja todettiin, että ei tänne mikään matkapuhelin ole. Että se tuntui niin vieraalta, kun ei oltu vielä käytännössä nähty matkapuhelinta. Mobira on Suomen suurin radiopuhelimien valmistaja. Sen omistaa Oy Nokia AB, joka yhdessä Salora Oyn kanssa perusti sen vuonna 1979. The underlying business idea of Mobira is to operate in the field of radio telephony in such a way that the short and long-term interests of our customers and other interested groups are fulfilled in best possible manner. Innostui radiosta joskus 50-luvun puolivälin paikkeilla, niin piti tietysti hajottaa. Katsoa, mitä se on syönyt sisällensä ja purin sen ajatuksena koota uudestaan, mutta se ei ruvennut ikinä enää toimimaan. Ja faija ei ollut kovin mielissään. Saloran kantava sielu noin tuotekehitysmielessä oli Martti Juva. Hän sitten loi tämän Saloran tuotekehityskulttuurin, joka oli hyvin tuottava ja innovatiivinen. Hänellä oli kaveri, Kauko Laiho, joka oli katsastusmies Salossa, mutta jolla oli oma pieni muovifirma. Ja nämä kaverit sitten, niin he paitsi kehittivät Saloran tuotteita, niin kaikenlaista muuta, muun muassa pintaliitäjä, tuulivoimalaitos ja kaikkea tällaista pientä. Ja heillä oli kantava periaate, vain yksi keksintö päivässä. Puhuttiin tällaisesta, että 10% väestöstä olisi niin kuin puhelin. Ja mä muistan Jorma Niemisen esitelleen tällaista niin kuin isoa kuvaa, eli ruvettiin sitten niin kuin ymmärtämään, että 100% väestöstä tulee olemaan tällainen
laite, joka kulkee mukana. Ja silloiset posti- ja lennätinlaitokset niin teki tällaista niin kuin pioneerityötä. Silloin oli tapana jakaa kaikki ajatukset hyvin, hyvin vapaasti. Eli edellytettiin, että kaikki, mitä sinne järjestelmään teknisinä vaatimuksina, eli käytännössä keksintöinä, sijoitetaan, niin ne on patenttivapaita ja tekijäoikeusvapaita. Ja tätä ei niin kuin kukaan oikeastaan edes kyseenalaistanut. Näin vaan toimittiin. Se oli tällaista virkamiesten keskinäistä yhteistyötä sen oman virkavelvollisuuden täyttämisessä. Velvollisuutena oli tehdä tämmöisiä moderneja palveluja kansalle. Yksi tällaisista keksinnöistä, joka on saanut jälkikäteen sitten niin kuin aika paljon huomiotakin, on tämä tekstiviesti. Tapiolan Juhanilla sattui olemaan mukana semmoinen HP:n taskulaskin, jonka hän kaivoi esille ja näytti, että tässä laitteessa on kaikki kirjaimet ja kaikki numerot. Ja tämä mahtuu taskuun. No, sitten me todettiin, että ei tässä ole mitään ongelmaa, että kyllä siinä tulevaisuuden kännykässä voi olla niin paljon nappuloita ja mahdollisuuksia, että sillä niitä tekstejä voi näpeilöidä. Tai minä henkilönä olen siinä joutunut tai päässyt sitten sellaiseen rooliin, jossa aika monet niin kuin ajattelee, että minähän olen keksinyt sen. Tai ihmettelevät, että minkä takia et ole patentoinut ja minkä takia sinusta ei ole tullut rikasta sen takia, että olet tekstiviestin keksinyt. Movira painostaa voimakkaasti tuotekehitykseen. Uusia tuotteita luodaan ja tuotannossa olevia kehitetään vastaamaan yhä paremmin käyttäjien tarpeita. Siellä oli niin kuin tosi hyvä, oikein voi sanoa semmoinen Movira-henki. Kaikki jeesaili toisiin. Kun meni kysymään jotain, että oli joku ongelma, niin heti oli aika aina jeesata. Mistä ei voinut lukea, että mikroaaltotekniikka, mistä sitten oli kaikenlaisia kursseja ja niitä käytiin, mutta ei tämmöisiä puhelinten suunnittelua ollut mitään kursseja, kun se oli niin uutta, että me oltiin parhaat tietäjät sitten lopulta niissä. Milloin viimeksi kuulit kuuman sijoitusvihjeen? Missä silloin olit? Mitä sinun olisi pitänyt tehdä? Eihän tilaisuus vain mennyt sivu suun. Viime vuonna tapahtui liikemaailmassa paljon yllättäviä käänteitä. Yritysostoja, kaappauksiksi kutsuttuja operaatioita, osakeantaja, lunastuksia, kurssimuutoksia. Yllättyisit, jos tietäisit, miten monta yhteydenottoa hoidettiin nopeasti ja tehokkaasti Movira Talkmanilla. Liioittelematta voi sanoa, että käytännöllisesti katsoen koko maailman rahaliikenne on ulottuvillasi. Talkmania valmistettiin niin 200 kappaletta päivässä. Matkapuhelinbiisissä oli aivan niin kuin semmoista pientä näpertelyä. Ja me mentiin sitten Helsinkiin PLH:n radio-osastojohtajan Keijo Toivonen puheelle yksi päivä lounaalle palaseen. Ja sitten puhuttiin niitä näitä ja sitten sen jälkeen kaivettiin taskusta tämmöinen, pantiin pöydälle. Toivolla kysyi, mikä tämä on. Mä että joo, se on NMT450 puhelin. Haluatko kokeilla? Hän kokeili, totesi, toimii. Sitten hän niin kuin kalpeni. Hän tajusi heti, että tässä on ongelma. Sen takia, että NMT450 oli siinä vaiheessa jo liian suosittu. Hän aavisti, että jos tämmöinen tulee markkinoille, niin se menee tukkoon. Hän ilmoitti, että hän luulee, että niitä ei saada myyntilupaa. Te olette tietäneet paremmin kuin minä, koska pääseekö sinne, siellä on monitoreja edessä. Tämä on 900 NMT ja tämä on se, millä Gorbatšov sitten puhui sen kuuluisen puhelun vuonna 1987 muistaakseni. Neuvostoliiton uuden johtajan Mihail Gorbatšovin perestroikaksi kutsuttu uudistuspolitiikka ja glasnost, uudenlainen avoimuus, herättivät Itä-Euroopan maissa toivon kommunistien yksinvallan murenemisesta ja suuremmista vapauksista. Paino 800 grammaa. Ne maksoi paljon. Maksoi paljon. Ne oli olisiko ollut jossain vaiheessa 24 000 markkaa. Meillä oli tämmöinen slogan, että minne Finnair lentää, niin sinne rakennetaan NMT-900 tukiasema, mutta tästä verkonrakentamisfilosofiasta luovuttiin kyllä hyvin nopeasti, kun todettiin, että asiakkaat haluavat, että se kuuluu kaikkialle. Muistan silloin sen esimieheni maininneen, että ei vielä ymmärretä, minkälainen riiviö me ollaan päästetty valloille. Mä valmistuin oikeustieteellisestä Turusta ja yritin saada sitten Turusta itselleni työpaikkaa. Ja käytännössä sitten, kun ei ole turkulainen, niin sitä ei niin vaan löytynytkään. Ja sitten päädyin hakemaan Salosta itselleni töitä.
Ja sattuman kauppaa pääsin Nokia Mobira-nimiseen yritykseen töihin, jossa ei edes ollut lakimiehen paikkaa auki sillä hetkellä. Mä olin ollut vaihto-oppilaana Jenkeissä ja mulla oli hyvin sujuva englanninkielen taito ja jonkin verran sitä kaupallista koulutusta ja monennäköistä työkokemusta opiskeluvuosilta, niin ne varmaan katsoi, että tuossa on tuommoinen yleisnaisjantunen sitten tekemään näitä töitä. Ja mä olin siis ensimmäinen juristi siinä yhtiössä. Tämä on tuota minun suunnittelema puhelin. Tämä on ensimmäinen GSM. Auto. Ja tämä on Madeen German, eli näitä tehtiin Bochumissa. Ja, minä verin tämän kehityksen silloin. Kuwaitissa oli semmoinen kuin MTSC, eli Mobile Telephone Systems Company. Joo. Niin. Niin tämä on semmoinen, että näitä tehtiin, kuvaittiin. Kysyttiin, että mikä nimi tähän pannaan. Ne sanoivat, että laitetaan Bossi, että se on kuvattu heidän mielestään niin kuin semmoinen luotettava, hyvä merkki, koska nehän tekee pesukoneita ja porakoneita ja kaikkea. Niin sillä mentiin. Ja sehän ei Nokialle, mitä meillä oli, tai Mobiralle, mitä meillä väliä, millä nimellä ne myyvät sitä. Ei ollut semmoista markkinointihomma. Varattiin kaikki Ruotsin ulkomainostila, joka ikinen tolppa, mikä sieltä löytyy, 2 viikoksi. Idea oli semmoinen, että ensin oli kysymyksiä, että meidän autorenkaamme nimi on Hakkapeli, että mikä on meidän nimi, ja niin poispäin. Sitten ekan viikon jälkeen lauantai- ja sunnuntai-välisen yönä vaihdettiin nämä lakanat. Tilalle tuli yksi sana, Nokia. Ymmärrettiin, että Ruotsi oli vielä sen verran pieni maa, että siellä saattoi ottaa tämmöisen mediadominanssin. Nämä konstit ei enää Euroopassa pätenyt. Mietittiin, millä Saksaan pääsis nimi, tunnettuuden takominen ihmisten mieliin, televisio, urheilumarkkinointi. Mikä on halvin mäkihyppy? Siellä ei ollut Euroopan laajuista yhteistyökumppania. Se oli halpa ja hyvä. The China is a market area of vast potential, and here Nokia has made remarkable inroads, even in the face of extremely fierce competition. Especially, I think we are able to offer Far East telecommunication equipment. We are also able to offer Far East turnkey engineering products like this cable machinery line that we have sold to here to China. Yhtenä päivänä sitten tulee tällainen tieto, että konsernin pääjohtaja on kuollut. Ja sitten sen lisäksi, kun tietysti sitten vähitellen kävi ilmi, että hän oli tehnyt sen oman henkilökohtaisen valinnan, niin se oli tietysti omiaan vaikeuttamaan myös sitä, niin kuin sitä, että miten tätä asiaa käsitellään niin kuin yrityksen sisällä. Ja loppuviimeksi kävi niin, että sitä ei juurikaan käsitelty. Mulle soitetaan niin kutsutun mustan kuution vastaanotosta ja sanotaan, että Anu, että täällä on haastemies, että hän on tuomassa tänne nyt haastetta tälle yhtiölle. Ja koska mä olin siis lakimies, niin minun tehtäväni oli ottaa tällaiset vastaan. Ja sitten mä menen sinne alakertaan ja haastemies ystävällisesti seisoo siellä paperit käsissä. Ja mä sitten kuittaan näitä papereita ja meinaan lähteä siitä sitten. Luulen, että ne paperit, mitkä hänellä oli kädessä, oli se, mitä mun piti ottaa vastaan. Mutta vielä mitä hän sanoi, että hei, haasteet, ne kanteet on tuossa pahvilaatikossa. Motorola Inc. on haastanut Nokia-konsernin kaikki mahdolliset juridiset yksiköt patenttiloukkauksesta USA:ssa. Niin, se on varmaan sen näppäimistön valaistusjuttu. Ainakin se on ollut yksi aihe siinä. Ja sitten se laatikko painoi sen 16-17 kiloa. Ja mä istun hetken siinä sitten sen laatikon kanssa kahdestaan siinä omassa huoneessani ja mietin, että nyt taitaa olla aika vakavasta asiasta kyse. Konsernihan haastettiin sekä tavalliseen tuomioistuimeen, mutta sitten tämmöiseen hallinnolliseen tuomioistuimeen Washingtonissa, joka on siis semmoinen keino, millä amerikkalainen yritys voi estää ulkomaalaisen yrityksen tuotteiden tuomisen USA-markkinoille hakemalla tämmöisen tuontikiellon. Salohan oli siinä vaiheessa hyvin pieni kaupunki vielä ja tämmöinen maaseutupaikkakunta. Ja sitten tosiaan mä muistan nämä
Chicagosta tulleet asianajajat, jotka tuli tänne niin kuin oikein tyypillisiä niin kuin amerikkalaisen asianajajan näköisiä nuoria miehiä, jotka tulivat sitten isot mustat salkut mukanaan. Ja tällaiset ihmiset saapuu sitten tänne juhannuksen alla. Juhannusta on vietetty ympäri Suomea rauhallisesti ja tutuin menoin. Kaunis keli on houkutellut ihmisiä etenkin vesien äärelle. Tässä kuvia Helsingin seudusta. He eivät voineet uskoa todeksi, että se tämän pienen paikkakunnan periaatteessa melkein ainoa majoituspaikka pistettiin kiinni juhannuksena. Heille piti ihan oikeasti sanoa, että ihan oikeasti, että te ette saa ruokaa tuolla hotellissakaan, kun se on niin kuin suljettu ja niin edelleen. Aluksi se oli tämmöiselle niin kuin eurooppalaiselle, puhumattakaan skandinaaville, suomalaiselle ajatuksenjuoksulle täysin vierasta, että voi tulla tällainen lainausmerkeissä sotilaallinen hyökkäys toista yritystä kohtaan, niin kuin tämä oli. Siinä kohdassa Nokia-konsernissa ymmärrettiin, että vaikka olemmekin niin kuin tuotekehitys yhtä kuin laitevalmistaja ja myyjäyritys, niin todellisuudessa näiden elektroniikkalaitteiden osalta tämmöinen patenttisalkku, puhutaan IPR-arsenaalista, niin se ratkaisee ihan valtavasti, kuka pärjää maailmanmarkkinoilla, kuka ei. Nokia ja Motorola pääsivät sopuun näistä asioista. Kumpikin jäi vallottamaan rajattomaksi kasvavaa GSM-markkinaa. Tappiollisen televisiotuotannon keskittämisestä tehdään Nokiassa päätökset lähipäivinä. Lähipäivien päätökset pitävät sisällään Salon televisiotuotannon siirtämisen muualle. Vapautuvat 150 työntekijää ryhtyvät tekemään radiopuhelimia Mobiran tehtailla. Tavoitteena on, että elektroniikka ensi vuonna taas kannattaa. Eka osavuosikatsaus, joka Ollilalta julkaistiin, se ei ollut kvartaali, vaan se oli tertiaali, siis 4 kuukautta. Vuosi kolmannes oli siihen aikaan vielä Ruotsissa ja Suomessa tapana. Vuosi kolmannes päättyi vappuun ja sitten seuraavan kuukauden aikana lasketaan ja sitten sitä seuraavana kuukautena julkaistaan, eli kesäkuussa. Ja tiedottajana katselin, kun Espalla ei enää oikeastaan näkynyt ketään, oli juhannuksen aaton aatto. Sitten mä panin sen ulos. Ei se nyt niin kauheasta huomiota saanut, mutta toki noteerattiin. Se oli ehkä Nokian syvin tappio historiassa. Ja sinne kaadettiin sitten kaikki, se niin kuin putsattiin kyllä. Ja sitten kesällä, mä muistan sen aika selvästi, kun Ollila piti lyhyen kesäloman ja palasi töihin, niin hän sanoi, että nyt hän tietää, miten tämä lähtee. The future is now. Nokia. Technophone. Eli Nokia osti kilpailijan pois, Technophone-nimisen englantilaisen firman. And I phoned my father and I said, where's Finland? And he said, I think it's near Luxembourg. Which shows how much my father knew. But so I finish work, 5 o'clock, just like Ollie is. Get on a plane, fly to Helsinki, get a bus to Salo. Why are they all putting hats and coats and scarves and I'm fine. I got outside, I thought, oh, now I know. And there was a bank on the top, it had a clock, and the temperature was -29. Se oli aika hauskaa aikaa, niin kuin ensimmäisen päivän jälkeen mä totesin, että nyt mä oon tullut kotiin. Se on ihan niin kuin, oli niin mahtava fiilis siellä tehdä töitä. Eka vuosi meni tätä rakentaessa. Tää oli hauska peli. Tätäkin piti tehdä vaan muutama tuhat ekaksi, mutta sitten näitä loppujen lopuksi taidettiin tehdä muutama 100 000. Nokia on päättänyt laajentaa tuotantoa noin 300 miljoonan markan investoinneilla, jotka luovat 1000 uutta työpaikkaa Saloon, Ouluun ja Kemijärvelle. Kaikkein tärkeintä oli laatu ja asiakaskokemus ja se asiakkaan kuuntelu. Mehän kuunneltiin operaattoreita hyvin paljon, että minkälaisia puhelimia nyt voisi mennä. Tehtiin uusia ominaisuuksia. Meillä aina oli se käyttäjäkokemus, oli se kaikkein tärkein asia. Ja sitten se puhelimen kestävyys. Ilmapiiri oli ihan loistava, ei mitään politiikkaa. Me tehtiin eri värisiä puhelimia, niin oli tosi vaikeaa ennustaa, että mikä väri myy.
Me saatettiin ennen tuotannon alkua miettiä, että me tehdään vaikka 100 000 punaista ja ehkä pari 100 000 näitä sinistä. Kaikki piti niin kuin miettiä valmiiksi etukäteen. Me sitten rakennettiin niitä puhelimia ja sitten huomattiin, että ei pitänyt punainen myynytkään. Toi musta myy kaikkein parhaiten. Sitten meillä oli varastot täynnä punaisia. Niin me sitten todettiin, että koko homma pitää muuttaa. Meidän pitää muuttaa puhelimen rakenne ja kokoonpanoteknologia niin, että me rakennamme ensiksi puhelimen, me sanottiin sitä moottoriksi, valmiiksi. Ja sitten puhelimen rakenne pitää olla sellainen, että siihen voidaan vaan lyödä erinäköinen värikansi päälle. Ja mehän tehtiin niin, ja sehän antoi meille logistisen ylivoiman markkinoilla. Kukaan muu matkapuhelinvalmistaja ei sitä tehnyt. Me tehtiin mielestämme oikein hyvä strategia, mutta Pertti sanoi, että ei kelpaa. Tästä puuttuu se juju. Tämä ei vielä ole tarpeeksi hyvä. Mentiin sitten Saloon yhteen neukkariin vielä miettimään ja siellä sitten huomattiin sellainen juttu, että entäpä jos me muutamme koko tuotannon rakenteen maailmanlaajuisesti sellaiseksi, että me sopeutamme sen tähän meidän puhelimien rakenteeseen. Me tehdään niin kuin ensin semmoinen tuotantolinjan pätkä, jossa tehdään pelkästään moottoreita. Sitten me tehdään pätkä kakkonen, jossa me konfiguroidaan ne semmoiseksi, kun ne markkinat haluaa. Ja tämä strategia, kun me sitten Pertille esitettiin, niin tuli, että jes, tämä on hyvä. No siitä sitten lähdettiin muuttaa koko Nokian tuotannon rakennetta. Onko tämä teidän tämä Swatch? Ei. Tämä on kato, kun on käytetty sitten. Joo. Meille tuli sitten näitä just mitä Nokian hankkinut. Niitä on ostettu ja tutkittu kilpailijoiden kamaa. Ja hauskaa siinä ajassa on se, että kaikki valmistajathan aukoi toistensa puhelimia ja katsoi, miten ne on rakennettu ja yritti kopioida sieltä kaikkia hyviä juttuja. Niin Ericsson oli totta kai aukassut meidän puhelimet ja katsoi, että niissä on tämmöinen modulaarinen rakenne. No, Ericsson kopioi sen rakenteen itsellensä, mutta he ei tienneet, että meidän tuotantokin oli laitettu vastaamaan tätä samaa rakennetta. Ne ei tehneet sitä. Niinpä Ericsson ei pystynyt siihen samaan nopeuteen. Ja toive on, että kun nämä nyt on museoesineiksi siirtynyt, niin käytettäisiin puuvillahanskoja, okay, kun niitä tuolta otetaan ja käsitellään. Mielenkiintoista. Niin vanhaa historiaa. Mulla on tässä näitä sä et ole varmaan nähnytkään. Niin. Ihan alkuperäisiä kuvia siitä, miten mistä se lähti kaikki liikkeelle. Tämä kehitys. Nämä on piirretty 1993 joskus syksyllä ja tavallaan kuvaamaan sitä ideaa, mikä meillä sitten oli siinä vaiheessa siitä, että mitä kommunikaattorin pitäisi olla. Silloinhan tietysti tavallaan niin kuin Microsoftin käyttöliittymä oli se niin kuin kaikkein niin kuin dominoivin, niin kuin me tässä niin kuin on heijastumia siitä käyttöliittymäparadigmasta. Ihan näitä ensimmäisiä versioita oli myös joku tämmöinen ihan Styroxista tehty kommunikaattorimalli, joka sitten lähti hahmottumaan, että mitä se vois olla. Mutta tästähän meni melkein 3 vuotta ennen kuin meillä oli sitten tuote lanseerattu. Sieltä sitten lopulta nousi tämä Connecting People. Se vietiin johtokuntaan. Mä olin vähän huolissani siitä, koska kokemus on se, että juuri tämmöisistä asioista aletaan puhua aika pitkään. Mutta meillä oli pakko tehdä niin, että me otettiin se Connecting People, pantiin se sekaan. Se oli 20 muutakin ja ne muut oli niin pöllöjä, että niitä ei voinut ajatellakaan, jolloin kaikki katse kiintyi heti siihen Connecting People, ja niin se meni muutamassa minuutissa siellä johtokunnassa. No tälle ilmestyi sitten monta isää ja lähinnä ruotsalaisia mainostoimistoja. Jotkut kävi jopa Suomessa puhumassa, että he on tämän keksinyt. Mutta siinä ei tosiaan mainostoimisto ollut mukana, eikä muitakaan ulkopuolisia. Sitten oli tämä yksi kaveri tuolla elektroniikkadivisioonissa, UV.
Jag var studerande på den tiden och gjorde mitt diplomarbete på Tekniska högskolan. Och jobbade väldigt mycket den sommaren med att försöka få mitt diplomarbete skrivet. Och det var ganska jobbigt ställvis när det snurrade runt i huvudet. Och så tänkte jag att okej, okay, jag kan ta en paus. Och om jag skulle göra den där saken de hade på anslagstavlan. Och så satte jag mig ner och så skrev jag ihop förslag. Jag använde knappast mer än en halvtimme. Och så hittade jag på då två förslag som jag skickade vidare. Den ena var Nokia Connecting People och den andra var Connecting Nokia People. Vilket jag tyckte passade bättre för den inre verksamheten. Paistellaan, paistetaan nauri. Hyvä tiisistä. Joo, Jari on vielä ihan sellaisessa lomatunnelmissa, vielä töihin tullutkaan. Se pitää olla näin. No niin, Ristolla on komea katsa. Siis mä oon ollut aika monessa eri tiimissä mukana. Mun mielestä on erittäin sydäntä lämmittävää, kun mä tapaan näitä vanhoja Forum Nokialaisia. Se on ollut parasta heidän elämässään. Paras henki, paras meno. Ne kokivat, he saivat antaa jotakin. Tietysti, kun sä tuut uutta maailmaa, pääset sen muille kertomaan, niin se on hyvin kiitollista. Se, että niin kuin Nokian sisällähän oli sama palkkapolitiikka. Et voinut kilpailla tavallaan niin kuin palkoilla siellä sisällä. Mutta sä voit kilpailla sitten, kello on parhaat projektit, parhaat ideat, parhaat jutut. Ja tavallaan tämä oli niin kuin se, mikä sit auttoi meitä siinä, että niin toimi älyttömän hyvin ja sitä kautta me saatiin niin kuin se homma. Kyllä, niin kuin, ja koko ajan into pysyi päällä niin kuin mennä eteenpäin. Ja. Nokia. And you never miss an opportunity. Hello? Nokia Balalaika Show Berliinissä Leningrad Cowboysin ja Puna-armeijan kuoron kanssa sai hyvin paljon huomiota. Saksassa se oli kaikilla kanavilla. Se oli, kun sinne meni, niin se oli, voi sanoa jopa hurmoshenkisyys, että tehtiin jotain semmoista uutta juttua, jota ei koskaan ollut tehty. Ja yritys kasvoi ihan mieletöntä vauhtia, mentiin ulkomailla, niin kuin perustettiin tehtaita. Siellä oli, niin kuin, se oli täysin globaali se homma. Ja koko ajan uusia yksiköitä, jotka piti saada käyntiin nopeasti. Ja sitten siellä tietysti se, kun se on nuorta porukkaa, niin siellä on se johtaminen ja tämmöinen esimiestyö oli sitä, missä me tajuttiin ihan oikeasti, että siinä on tosi paljon niin kuin tehtävää, että se saadaan niin kuin kantamaan. Koska eihän nuoret ihmiset eivät ole tottuneet. Ne on yleensä tulee suoraan koulusta tai sitten ne on korkeintaan toisessa työpaikassaan. Ja siihen panostettiin tosi paljon. Yhdestä luvulla tämä tekemisen kulttuuri oli ihan niiden Nokian parhaimpia menestyksen kulmakiviä. Silloin tehtiin oikeasti töitä. Niin se idea oli sitten se, että me valmistellaan kaikki meidän toimittajat, katsotaan, että komponenttien laatu on kunnossa ja niitä tuodaan, niitä saadaan tehtyä riittävän paljon. Rakennettiin kaikki tuotantoprosessit ja vieläpä niin, että meillä on mahdollisimman standardisoidut prosessit jokaisella tehtaalla. Rakennettiin markkinointi ja rakennettiin se jälkimarkkinointi, huoltolaitteet sun muut. Ja tästä tuli sitten tämä Concrete Engineering -prosessi. Mä piirsin sen kuvan Petterille ja sitten me päätettiin, että me käännetään se kuva näin toisinpäin ja siinä meillä oli 5 eri putkea. Ja tällä periaatteella mä aloitin rakentaa koko prosessia. Meillä meni noin vuosi, että me saatiin se kuvattua jokainen vaihe mahdollisimman, tai sanotaan riittävän tarkasti. Meillä meni 2 vuotta, että se saatiin niin kuin opetettua ihmisille, koulutettua kaikki. Mutta sitten kun se saatiin valmiiksi, niin meillä oli ihan suunnaton ylivoima kännykkämarkkinoilla. Me saatiin tuotanto tosi nopeasti käynnistettyä. Meillä laatutaso oli ihan riittävän korkea. Ja kaikki meni niin kuin tosi hyvin. Mä olin 4 vuotta siellä verkkopuolella. Ja sitten alkoi se sellainen vaihe, että kun se räjähti ihan käsiin se puhelinpuoli, niin pikkuhiljaa alkoi niin kuin kollegat siitä yhdeltä pitkältä käytävältä sieltä hatan päältä, niin ne hävisi kaikki sinne hervantaa. Ihan hirveät sisäiset rekrytointimarkkinat oli käynnissä ja muistan itse, kun olin esimiehenä silloin jo verkkopuolella, että miten meidän projektien tässä käy, koska kaikki lähti tekemään niitä puhelimia sinne
metsän siimekseen hervantaa. Markkinoinnilta tuli pyyntö, että mahdollisesti joku kiva peli pitäisi saada. Nyt sitten osastolla mietittiin, että kuka nyt tekee mitäkin, että kuka tekee laskimen, kuka tekee kalenterin, kuka koodaa pelit. Niin joku toinen oli nähnyt, että tietokoneessa oli tietokonepeli, jossa aloitusruudussa luki T. Armanto. Ja kyseinen peli oli sukulaispoikani tekemä, mutta sain siitä ansiotonta mainetta ja sitten minut valittiin näitä pelejä sitten koodaamaan ja matopeli valikoitu sitten. Niin rupesin sitä tekemään sitten siinä. Matkapuhelimet koettelevat monen perheen joulurauhaa. Yhä nuoremmat lapset haluavat joululahjaksi kännykän. Mitä sä haluaisit joululahjaksi? Kännykän. Onko sulla kännykkä? Ei. Haluaisit? Poisimatta. No mikä sun mielestä siinä on tärkeetä? No, soittaa niitä peli. Paljonko pitää olla soittoja? Niin? Ainakin 30. Kellä on kännykkä teistä? Kahdella. And when we actually heard during the winter 98 that there is a possibility to download a ringtone over the air to this mobile phone and change the ringtone that you had, it was really exciting. So we started to work on that, and by December that year we were ready to launch the service. And it was really amazing because when we started the service during the first day without any advertising, we had more downloads than we were predicting for the whole month. And after 1 week, we had already the same amount of downloads that we were forecasting for the whole year. Yksi Nokian menestyksestä hyötyvä alue on Salo ympäristökuntineen. Tuhansien työpaikkojen ansiosta markkoja liikkuu myös kaupoissa ja palveluissa. Ammattitaitoisesta työväestä on pulaa. Salon raitilla tunnustetaan kaupungin riippuvuus yhdestä työnantajasta. Hyöty on päällimmäisenä, mutta jotain haittaakin löytyy. No ainakin on kallit asunnon hinnat, kallit vuokrat, kallit muutenkin ostohinnat ja sitten tietty liikenneruuhkat. It's difficult. No offense. So I lived in Oulu for most of last 26, 27 years, though I live in Helsinki now. And I think many people don't realize the significance that Oulu played in some of the success that Nokia had. I mean, you know, everyone takes credit. Everyone thinks that they were the ones who made it. The State Technical Laboratory, so VTT, was very strong on software development at the time. And we did a lot of work with VTT in some quite fundamental things that were used in billions of phones. Before I came to Finland, we were given this kind of a cultural training, and that was given by a Finnish guy, and the first thing he told was Finnish people are very comfortable getting naked in front of other people. And me and my friends were like, what did he say, naked? And then we learned about sauna, and yeah, that sauna experience was in the beginning a bit shocking to me, but then I also kind of like sauna. I also take sauna quite often now. Nokia siinä vaiheessa oli hirveän paljon Suomesta johdettu yritys ja Espoossa ja Tampere ja Espoo, Salo, Oulu ja nämä toimii yhteen, niin kyllä tiedonkulku oli silloin niin kuin kohtuu hyvin tiedettiin, missä mennään. Mutta sitten kun Englannissa oli, niin sitten olikin vähän niin kuin ei ollutkaan niissä samassa käytäväkeskusteluissa. Ja tietenkin se englantilainen kulttuuri on pikkasen erilainen, että olihan siellä paljon tämmöisiä niin kuin mielenkiintoisiakin tilanteita siinä mielessä, että miten tämmöinen vähän niin kuin teekkarityyppinen tuotekehitysorganisaatio istuu tämmöiseen lordiyhteiskuntaan, niin tietenkin siellä oli haasteita, mutta kyllä niistä sitten tietenkin selvittiin. No siis varmaan yksi tämmöinen oli, kun siihen aikaan oli Nokia Networksillä yksikkö ja sitten sinne rakennettiin uusi toimitila ja siinä oli tämä Networksin site manageri
esitteli niitä piirustuksia, niin mä sitten sanoin, että kai sinne yläkertaan sauna tulee. Niin se ei oikein ymmärtänyt sitä huumoria. Se sanoi, että ennen tulee krikettikenttä tuonne takapihalle, kun HTA saa sen saunan sinne yläkertaan. Mä että okei, ei saunaa taida tulla, ei tullut sauna. Jos meillä on joku ongelma, ei menty neukkariin, vaan pitääpä saunatilaisuus. Joo, ja sinne mentiin ja pohdittiin. Mutta sillain tuohon niinku lisäysjuttu kuitenkin tavallaan, että siis saunat oli ylhäällä, oli kattokerroksessa tai yläkerrassa, ja niistä oli pitkälle näkymä. Ja tavallaan se oli niinku ehdottomasti halusin sen näin, että ne on niinku hyviä tiloja innovoida. Katto on avaruutta ja ollaan vähän irti siitä toimistoympäristöstä ja sitten sä voit mennä sinne saunaan. Mutta se on tavallaan niinku ympäristö, missä voit niinku todella niinku se ajatus lähtee niinku lentoon. Ja sitten se juttu, että se oli oikeastaan, niinku, voisi patentoida tavallaan se. Kommunikaattori oli maailman ensimmäinen kännykkä, johon ulkopuolinen voi tehdä ohjelman ja laittaa sen kännykän sisään ja käyttää. Siis se oli ohjelmoitava kännykkä. Se oli ainutlaatuista. No sit siis tosiaan internettiä ei niin ollut, mutta kuinka ollakaan Valkoisessa talossa oli tämmöisiä dokumentteja, joita pystyttiin etälukemaan. Yhtenä iltana sit mä olin leikkimässä kommunikaattorilla kokeilemassa prototyyppejä ja sitten pääsin sille niin lukemaan niitä Valkoisen talon dokumentteja suoraan sieltä niin kuin heidän arkistoistaan. Se oli varmaan melkein ainoa lähde, mistä niitä sitten niin kuin löytyi muualta kuin yliopistomaailmasta. Ja silloin tosiaan, että tämähän on vallankumouksellinen juttu, että kun me kaikkeen dokumentaatioon päästään tämän langattomasti kiinni, niin tämä on se mikä tämän homman niin vie eteenpäin. Siihen aikaan ei pelätty eikä kumarrettu, että pistäkää vaan ilmarajapinnan kautta niin paljon dataa, kun saatte menemään, kyllä joku keksii sille käyttöön. Et se oli niinku se ohje ja mehän toteutettiin se. Ja siitähän syntyi sitten VLAN teknologia matkapuhelimiin. Puhutaan niin sanotusta 5 gigan radio accessista, että me rakennettiin ensimmäinen demonstraattorit ja siitä syntyi nämä wifiit ja bluetooth sitten. Ja Pomo esitteli asiaa niin, että ne näytti sitä langatonta dataa sen puhelimen kautta ja sitten ne veti hula vaan että sitä läpi, että mä oon oikeasti langaton, että se oli sen suurin ihme silloin aikana, että mehän on tultu pitkä matka siitä, mutta siis tää koko projekti ei pitänyt teknisesti olla mahdollista, mutta aina sieltä löytyi niinku suoraan suurin piirtein opiskelumaailmasta tulleita kavereita, jotka löysi tapoja, kuinka niitä tehdään, kun ei mitään ennakkoluuloja estoja, että kuinka niitä asioita hoidetaan. Suomalaiskansallinen tapa oli se, että kysytään niiltä, jotka asiasta tietää, eikä se, että joka on se suurin manageri. Ja niin kuin tosiaan koulun penkiltä tulee teekkari, joka sanoo, että tämä voitaisiin tehdä näin, niin kukaan ei sano, että sä noin voisi sanoa. Että Aasiassahan ei toimi tämän tyyppinen toimintamalli, että siellähän päällikkö päättää ja työntekijät tekee. Toinen asiahan on aikakäsite, joka on intialaisilla vähän erilainen kuin länsimaalaisilla. Ja siitä on hyvä esimerkki on muista hindin kieli, että mä en tiedä mitään muuta kieltä, jossa huominen ja eilinen on sama sana, että se on kaal. Että se kertoo heidän ympyräajasta ja sen käsittäminen, että ajalla ei ole niin kuin merkitystä sinällään, niin se on niin kuin suomalaiselle, ainakin suomalaiselle lineaarisen ajan insinöörille aika hankalaa. Aika normi aamu oli se, että 7 aamulla, jos mä olin Suomessa, niin mä rupesin lukemaan sähköposteja, koska intialaiset ja kiinalaiset oli jo täydessä vauhdissa. Ja sitten viimeiset telkot oli joskus yleensä 11 illalla, koska sitten taas oli Kalifornia hereillä. Sitä ei niinku voi uskoakaan, minkälainen kokemus on se, että sä oot täysin tällaisen kansainvälisen porukan kanssa teet töitä. Että se ei tuntunut työnteolta. Se tuntui vain, että on mukana semmoisessa jossain ihan älyttömän hienossa. Se oli mun tehtävä lanseerata se Las Vegasissa isoilla messuilla. Ja me veimme Forum Nokia-porukan, siinä näytti kaikenlaisia sovelluksia, mitä meillä oli. Ja meillä oli kymmenkunta esittelypistettä siellä messuilla. Ja mä muistan, siinä ensiksi tuli tämmönen pienehkö Microsoftin porukka, kyseli kaikenlaista. Ja nimenomaan halusi nähdä tämän kommunikaattorin, ei mitään muita Nokian puolella, vaan nimenomaan kommunikaattoria. Ja me esiteltiin ihan kaikki, mitä hän kysyi, me vastattiin ja näytettiin, miten se toimii ja semmoista.
Seuraavana päivänä kaksi samaa herraa tuli, muuten mukana oli vielä kolmas herra, joka oli itse Bill Gates. Eli tämä oli tiedustelujoukko, joka oli käynyt ja todella tämä on hyvä. Ja sitten toi seuraava päivä Bill Gates. Ja Bill Gates halusi nähdä saman demon, mitä me oltiin näytetty näille. Ja se pidettiin sille. Ja hän oli erittäin tyytyväinen näkemänsä. Ja sen jälkeen Microsoftin ATK-osasto osti paljon kommunikaattoreita. Nyt Microsoft haluaa tehdä muutakin kuin tietokoneohjelmia. Tänään Gates kävi visiitillä ainakin Nokian pääkonttorissa. Huhuthan tietävät, että Microsoft olisi kiinnostunut ostamaan Nokian tai osan siitä. Gatesin yhtiö tarvitsee tekniikkaa, joka siirtää ääntä ja kuvaa langattomassa verkossa. Espoon Dipolissa tiedotusvälineille tarjottiin mahdollisuus kuvata hänen poistumistaan, mutta kysymyksiä ei saanut esittää. Mr. Gates, do Microsoft have any plan to buy Nokia or some other Finnish companies? You were in the sexiest, you were in the most science fiction, technically forward-looking, everybody wanted a phone. You were doing it, you know? You were the dream son-in-law, the dream daughter-in-law. Oh, your husband works for Nokia, your wife works for Nokia. People talked like that, it was weird. Meidän tavoitehan oli silloin yksi strateginen tavoite, Beat Motorola. One of the focus areas for me has really been to build the Nokia brand, such that we are now virtually number one in terms of brand popularity, and we're certainly number one in terms of the number of handsets we sell in Asia. 5 years now, we have had a very successful Nokia Sugar Bowl in the beginning of January that has really helped our brand building and name recognition in the United States. In the United States, Nokia is the market leader. Went to a place called Chongqing, which is now probably the biggest city in China. It was big then, but it's even bigger now. It's right on the Yangtze River. And the driver said, do you want to go to the Nokia factory? And I said, there's no factory. There's an office here, that's it. He said, no, it's a factory. I said, okay. Massive, big Nokia factory. I thought, oh, this is interesting. So no one knew anything. This is not on the, it's not in the Bible. It's not on John Talbot's spreadsheet. So this is bad. And so we got, it's huge, it's an absolutely massive factory. And sure enough, it's a big Nokia sign. I thought, we're in the right place. So I goes in, there's a great big, you know, where manufacturing of this big shiny floor where the machines are all put on, anti-static or something. There was a big floor and it was like an ice rink. There's nothing on it. I went to walk and all the cleaners came. The Chinese, you know, don't walk on that. Oh, okay, sorry. So big Finnish guy comes out. I said, hi, you know, how are you? He said, very good. He said, we haven't seen anyone from Nokia here for years. I said, really? I said, how long have you been here? He said, about 2.5 years. I said, do you feel abandoned? He said, yeah. I said, where do you get your orders from? He said, nowhere. You know, and he was just there. It turned out that a salesman of Nokia Networks, because the amount of money in networks was so big, he had agreed to build a $20 million factory so they could employ local people. He even paid $5 million to finish it early so it could be doing nothing for longer. But they wanted a factory, so he gave them a factory. And that was it. And it was there. And this called right up to the top. This went right up to the top. How come we've got the fucking factory? What do we do with it? Certain countries in Africa, they were killing rare gorillas in those areas in order to get tantalum on their mines and then sell the tantalum to electronics industry. The question was, how will we know that what kind of materials are used in mobile phones? Because in electronics, it was very difficult at that time.
kotimaassa pääministeri Lipponen on tuohtunut yritysjohtajien optiovoitoista. Lipposen mukaan on hävytöntä, että yritysjohtajat järjestävät toisilleen suunnattomia optiovoittoja, varsinkin kun voittojen edellytykset on luotu yhteiskunnan päätöksillä. Jos otetaan ihan tavainen keskiluokkainen ihminen, joka sattumoisin saa työpaikastaan millin 2 euroa ylimääräistä korvausta. Sen vuoksi, että hän on sattunut pääsemään semmoiseen työpaikkaan, semmoiseen firmaan, joka on mahdollistanut tämmöisen. Minä en usko, etteikö tämä vaikuta tämän ihmisen niin kuin henkiseen tasapainoon jollain määrin. Jos kurssit nousevat, niin bonusta on tulossa jo 2000 avainhenkilölle. Yhteensä 2-3 miljardin markan verran. Arveluttavaa on vain se, että pörssiyhtiöt ovat innostuneet optioista vasta nyt, kun ne jo ovat huippukunnossa. Optio onkin saanut kyseenalaisen maineen johtajien lahjana, jolla rikastuu laiskempikin. Mulla meni pitkään sille, että mä jotenkin vaan kuulin niitä huhuja siitä, että kellä mahdollisesti on niitä. Ja oho, että kun se osakekurssi, se arvo nousee koko ajan, niin ihmiset alkoi silleen niin kuin melkein käsi päässä ihmetellä, että ei hitto, että jos noi nyt lankee sitten noi optiot, niin mähän saan ihan kamalasti rahaa. Ja sitä ihmeteltiin. Ja mun mielestä se kohdistui silleen hyvin, että tämmöiset ihan oikeat teknologiaekspertit ja muut, niin niillekin oli siinä ohjelmassa mahdollisuus saada sitä rahaa. Mutta, ja mä en ollut ollenkaan niiden joukossa, jotka sit sitä niin kuin eniten sai, mutta kyllähän ne sitten pamahti aika siinä vaiheessa, kun missä se osake huiteli jossain 60, niin silloin kyllä silleen vähän niin kuin jännitti, että katsotaan kuinka käy, että sitten kun ne optiot lankee, että saako rahaa, no saihan sitä sitten. Mutta en mä sen takia sinne töihin mennyt mitenkään. Nokian Oulun tukiasematehtaalla palkat ovat nyt arka puheenaihe. Vientiteollisuudella menee tällä hetkellä erittäin hyvin. Pääsevätkö elektroniikkateollisuuden työntekijät nauttimaan tästä menestyksestä? No heillä on varma työpaikka ja tietenkin tulevaisuuden näkymät ovat heille erittäin hyvät. Palkat ovat kohtuu vaatimattomia. No, katsotaan sitten tulevaisuutta ja katsotaan sitten, mitä tupo tuo tullessaan. Ja ihmisen mieli on semmoinen, että kun se niin kuin tiedostamatta alitajuntaisesti tietää, että tässä tapahtuu nyt jotain kohtuuttoman hyvää mulle, niin ihmisen mielessä tulee semmoisia ristiriitatunteita ja sitten ihminen alkaa selittää itselleen ikään kuin itsensä pois siitä ahdistuksesta, että joo, että tämä kuuluu mulle, koska mä oon niin äärettömän pätevä ja hyvä ja niin ja näin ja noin. Kun tämmöisen ison yhtiön kohdallahan on säännöllisin välein tällaisia riskianalyysiselvityksiä, joissa käydään läpi, mitkä ovat ne nähtävissä olevat riskit sen liiketoiminnan suhteen. Niin mä sitten sanoin tässä kokouksessa, mä olen huolissani siitä, että jos me emme tee jotakin tämän organisaation sisällä auttaaksemme näitä satumaisesti rikastuneita esimiehiä ikään kuin sopeutumaan siihen henkisesti tähän rikastumiseen, niin minulla on huoli, että tämä johtamiskulttuuri ja tämä organisaatiohenki tavalla tai toisella tuhoutuu tosi nopeasti. Mutta sitten minun johtajakollegani hermostui aivan totaalisesti siinä ja huusi hyvin niin kuin kovalla äänellä mulle suoraan, että hän ei todellakaan usko tällaiseen riskiin ja tämä on aivan naurettavaa ruveta väittämään, että tällainen olisi meille niin kuin ongelma organisaation näkökulmasta, että mä oikeasti kiellän tällaisista asioista edes keskustelemisen. Kun yritys on äärettömän menestyvä, niin silloinhan se houkuttelee kaiken näköisiä menestyksen nälkäisiä ihmisiä. Meille tuli mun mielestä aika paljon semmoisia ihmisiä töihin, jotka ei olisi kuuluneet koskaan Nokialle. Niille tärkeintä oli vaan raha ja optiot ja hyvät autoedut ja iso palkka. Siitä alkoi mun mielestä Nokia-alamäki. Tapahtui tämmöinen valtavan iso linjaorganisaation muuttaminen matriisiorganisaatioksi ja se oli minulle niin kuin osoitus siitä, että nyt tämä menee hankalaksi. Tämä on niin vaikea tämä toiminta jo ilman tätä matriisiorganisaation epämääräisyyttä ja näitä harmaaksi jääviä vastuualueita ja mustia aukkoja, joissa niin kuin kukaan ei ota koppia asioista. Nokian arvot, jotka oli sitten niin kuin, ne oli niin kuin pohjana siihen, kun kuvattiin tätä, minkälaista hyvää nokialainen käyttäytyminen. Siinä oli alun perin semmoinen yksi yläotsikko kuin Respect for People. Eli niin kuin ihmisten tämmöinen arvostaminen, ihmisten kunnioittaminen.
Ja sitten se yhtäkkiä muutettiin pelkästä respect. Ja siitä alkoi ihan hirveä, että mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten tämä johtamisen muutos, niin ihan hulvatut meininkin. Ikäviä juttuja. Funktio johtaja, joka tuli siis konsernitasolle, niin hän kutsui sen oman porukkansa ensimmäistä kertaa koolle. Ja siinä oli semmoinen 20-30 ihmistä paikalla ja veti viivan tähän keskelle, kun jakoi sen näin. Ja ihmiset seisoi sitten täällä ja hän itse seisoi täällä. Ja sanoi niin, että seuraavaksi tapahtuu niin, että ne ihmiset, jotka ovat minun puolellani, ajattelevat minun kanssani asioista samalla tavalla, niin ne tulevat sitten tälle viivan toiselle puolelle. Siis tuntematta ketään näistä ihmisistä, hän oli vain nimitetty. Siinä voi jokainen miettiä, kuinka moni jäi sinne seinän viereen. Riippumatta siitä, mitä ajatteli. Tämä on ollut ja nostettu esiin, että on ollut pelon ilmapiiri. Ja siinä on sitten haastateltu, niin kuin ketä on haastateltu ja niin poispäin. Että. Kyllä se mun mielestä siinä matkan varrella muuttui kyllä niin, että se oli... Oli pitkään semmoinen fiilis, että voi sanoa ääneen mitä vaan ja kenelle vaan, mutta kyllä lopuksi täytyy sanoa, että tuli semmoinen fiilis, kun kysyttiin, että aju ino, all in or not, niin kyllä se oli sitten semmoista, että sun piti vaan niinku uskoa siihen viralliseen epistolaan, että se oli, kyllä mulla tuli semmoinen fiilis, en mä pelännyt sitä joo, mitenkään, mutta... Tuli, mä uskon kyllä se, että monella tuli, joo. Mä vaan totesin, että mulle ei tullut, että mullahan on pikkusen ollut se ongelma koko pienen ikäni, että on tullut puhuttua paljon enemmän kuin ajateltua monesta asiasta, että mä pelkään. Että sit käy niin kuin käy. Mutta mä niin kuin itse on sitä mieltä, että ihmisillä pitää olla tiettyyn pisteeseen asti sananvapaus. Tutkimuskeskuksessa alkoi tulla enemmän semmoista uutta buumia vähän siihen malliin, joka alkoi henkilökohtaisesti tuntua hyvin semmoinen oudolta, että kun tehnyt semmoista akateemista pitkän tähtäimen tutkimusta, niin haluttiin enemmän ja enemmän kuitenkin sitä, että asiakkaina ovat bisnesyksiköt ja platformi. Ja se oli enemmänkin konsultatiivista työtä kuin jotain tutkimusta. Ja yhtenä päivänä totesin, että mitäs jos mä kirjoitan paperin kvartaalipohjaisesta pitkän tähtäimen tutkimuksesta. I think looking back, that was the time when things changed. It went from being a highly technical group to being a large group of people. And I don't think that was just an Oulu issue. In fact, I can tell you it wasn't. So, and myself, I had teams all over the world, you know, California, Texas, Boston, the UK, Denmark, Germany, all over Finland, India, China, Tokyo. I had teams all over the place. And they all grew, some of them much quicker than others. Se kasvoi niin isoksi, että todettiin, että jaetaankin tämä kännykkäsuunnittelupuoli kolmeksi eri ryhmäksi. Yksi, joka tekee yrityspuhelimia, ja yksi, joka tekee tämmöisiä muita puhelimia, ja sitten näitä peruspuhelimia. We go to work every morning hoping that we'll have some impact and wanting to see that impact. And I think in a company that size, it's very hard. It almost seemed like instead of competing with people outside of the company, that there was more competition inside the company. Me jututin suuren määrän Nokia-konsernin ylintä johtoa. Ja sitten mä tulin siihen tulokseen, että mun havaintoni on totta ja että tämä yritys on muuttunut sellaiseksi, että me ollaan kuin aviopari, että me ollaan kasvattu liian kauas toisistamme ja mä haluan elää jossain muussa parisuhteessa kuin tässä. Tämä hyvin tyypillinen lause oli se, että kun rupesi tulemaan näitä organisaatiomuutoksia, se oli aina kevät- ja kesäorganisaatio, ja sitten rupesi tulemaan kvartaaleittain, niin tämä kvartaaletta rupeaa tulemaan nyt organisaatioon, mutta sanoin, että ei me tehdä vaan tätä hommaa, että ihan sama mistä yksikkö sijaitsee, että tehdään vaan tätä hommaa. Niin, että tuli vaan sen mielikuva, että miten tässä kokonaisuudessa niin nämä asiat oikeasti niin kuin, sit kytkeytyy toisiinsa vai kytkeytyykö millään lailla. Että tehdään vaan jossain jotain. Ja. Tässä oli kosketuskäyttöliittymä. Tarkoitus käyttää sitä kynällä. Kynä. Ja mä en muista, tätä ei, voiko tätä olla? No voi tähän kai painaa kovaa, en mä muista. Resistiivinen näyttö pystyy. Mutta se, mikä tässä on tosi mielenkiintoista, on,
että tässä laitteessa on muotoiltu fyysisiä nappeja tänne kylkeen, mutta tässä käyttöjärjestelmässä, tässä softassa ei ole mitään vastinetta niille napeille. Nämä napit ei tee yhtään mitään. Eli ne jätkät, jotka teki käyttöliittymää, ei koskaan jutellut ilmeisesti tämän kaverin kanssa, joka teki tämän niin kuin kotelo. Toinen, mistä tämä on tietysti klassikko, on koko tämä niin kuin side talking. Yritettiin etsiä jotain ikonista tapaa käyttää puhelinta. Jos joku näkee jonkun käyttävän puhelinta, niin sitten tiedetään, että hei, tuolla menee Nokia. Sitten haluttiin erityisesti nuorisosegmenttiin tämä. Ja sitä sitten testattiin. Ja siis siellä, meillä oli erittäin hyvät organisaatiot testata kaikkea ja katsoa, tykkääkö kuluttajat ja näin. Ja sitten tuli aivan järjetön noin niin kuin vasta lauseiden myrsky sieltä käyttäjiltä, kuluttajilta, varsinkin kohderyhmästä, että toi on niin naurettava kuin ikinä jalo voi. Mutta luultavasti jollain niin kun johtotason henkilöllä oli tässä joku idea, että se on hyvä juttu. Ja sitten oikeasti tuli ikoninen tapa, koska se on ainoa mun mielestä Nokian tuote, on valtava joke-sivusto, side talking-sivusto, jossa ihmiset pistää mitä ihmeellisimpiä asioita niin kuin korvaansa vasta, että haloo. Joo, se oli ensimmäisiä meemejä. Se oli hieno meemi. Se oli hieno meemi. Mikä olisi ainakin ideaali kännykkä? Et mitä sillä pitäisi niin kuin voida tehdä sillä kännykällä, että se, niin kuin, se olisi hyvää? Niin kuin tuolta näkökulmasta, niin the future of mobile communication. Page 37. Ja tässä on ihan tommonen sivun kokoinen juttu tästä meidän laitteesta. Erittäin myönteinen ja mikä on hauskaa, niin siinä listataan myöskin nämä kaikki featureit, eli nämä swipeaukset ja täysimuotoisen webin käytöt ja muut. Ja sitä on joutunut hämmästymään, miten monta kertaa on joutunut niin kuin näyttämään tämän lehden, että jengi uskoo, että tällainen niin kuin saatto olla jo vuonna 2002 ja 2003 olemassa. Siis mä oon ihan sen takia joutunut säilyttämään tämän lehden, että voi näyttää ikään kuin todisteena. Tästä sarjasta aika hyvin näkyy se kehityskulku, että mistä lähdettiin sellaisella majorikolla liikkeelle. Silloinhan ei ollut sillä tavalla sitä internettiä niin kuin lainkaan oikeastaan kännykkössä. Silloin oli tämä Wappi. En tiedä, kuka muistaa vielä Wappia, mutta sehän oli sellainen systeemi, että näihin niin kuin kännyköihin rakennettu spesiaali internetti, missä muutamaa tekstiriviä ja tämmöisiä suurin piirtein ton kokoisia niin kuin minikuvia scrollaatiin nappulalla ylös alas ja sitä käytettiin mukaan niin kuin webinä puhelimissa. En ollut vaikuttunut tästä. Mä halusin saada sen saman netin kuin mikä oli näissä PC-tietokoneissa, niin kännykkä. No sitten toinen juttu oli tietenkin tämä, että jotta sen voisi tehdä, niin sen ruudun pitää olla suuri. Jotta ruutu voisi olla suuri, niin ei siihen sovi siihen vehkeeseen enää nappuloita. Mä en niin kuin halunnut tehdä mitään laitetta, missä on joku läppä, mistä aukeaa valtava semmoinen nappularivistö sinne alas. Mä halusin tehdä tämmöisen monoliittimaisen laitteen, mitä voi käyttää siitä vaan. Ja siksi piti kehittää siihen kosketusnäyttö myöskin. No nyt on helppo heittää semmoinen halpa heitto, että onhan näitä kosketusnäyttövehkeitä ollut jo 10 vuosia. No, on niitä ollutkin joo, mutta niitä tökittiin sitten yluksella, semmoisella muovikepillä. Näin tämän näköisellä kepakolla ja vaikka tuotosta. Näin. Tätä oli siihen asti se kosketusnäyttökäyttö. Siihen tuli semmoinen hirviän pikkuinen näppäin, missä tuohon johonkin kohtaan ruutuun ja sinne piti koittaa osua niihin. Niillä ratkaisuilla, mitä oli siihen mennessä olemassa. Mutta mä halusin tehdä semmoisen touchscreenin, mikä toimii sormilla. Semmoista ei ollut lainkaan saatavilla siinä vaiheessa. Me yritettiin etsiä sitä teknologiaa, mutta sitä ei ollut. Ja sekin piti keksiä siihen itse sitten. Niin mikä tämä oli sitten tämä lopullinen laite? Laite, mitä me prototypoitiin ja kehiteltiin nyt sitten se pari vuotta, että meillä oli vuonna 2002 vehje valmiina. Katsotaan lyhyesti. Auto-orientaatio. Ensimmäistä kertaa maailmassa. Sormella käytettävä kosketusnäyttö. Ensimmäistä kertaa maailmassa. Täysi QWERTY-näppäimistä kosketusnäytöllä, mitä voidaan
nimenomaan käyttää sormilla myös ensimmäistä kertaa maailmassa. Toimii muuten vieläkin. Vaikka laite on 15 vuotta vanha. Ja täysin mittainen internettiselain. Ja se, mitä ei ole vieläkään nähty missään laitteessa, niin sitä käytetään liikeohjauksella. Eli pienillä kallistuksilla pystytään selaamaan sitä nettikuvaa siinä. Ihan normaalin suuruista web-sivua, mitä käytettäisiin vaikkapa PC:llä. No, nykyään kaikki swipeaa. No, tässä on maailman ensimmäinen swipe. Että ei se Jopsi tätäkään valitettavasti keksinyt. Kyllä se jostakin muualta se keksintö tuli. Joo. Oli hauskoja vuosia. No mitäs tapahtui, kun mentiin näyttämään tätä sitten Nokialle? Puhutaan vuodesta 2002 karkeasti, kun minä olin ensimmäistä kertaa semmoisessa palaverissa, missä tätä näytettiin Nokia-johtotasohenkilöille ja oli siinä sitä muutakin sakkia. Se ensinnäkin koko tämä käyttöliittymä, eli sormilla käytettävä kosketusnäyttö, niin koko tämä homma sivuutettiin 5 minuutissa. Ja sanottiin näin, että joo, tämä on tämmöinen gimmick. Tämä on tämmöinen UI-kikka, että voi kiinnostaa ehkä 2 minuuttia jengiä. Sitten ruvetaan katsoa featureita. Onko Bluetoothia, onko 3G:tä. Mahtaako tämä nyt sitten tukea niitä viimeisimpiä standardeja näissä multimediaviesteissä ja näin edelleen. Kaikkia suurimpia matkapuhelinfirmoja kolkuteltiin. Elikkä Nokiaa, Siemensia, Ericssonia, Alcatelia, Samsungia, Motorolaa. Mä hitaasti tulin ymmärtämään sen faktan, että mitä se tarkoittaa myydä niin kuin valmiin kaltaista tuotetta semmoiseen firmaan, mikä jo tekee itse samankaltaisia tai samalla niin kuin markkinasektorilla olevia tuotteita. Mietitään tässä homma näin, että minä istun jossakin firmassa töissä. Sinne tulee jostain puskan takaa Suomesta joku niin sanottu keksijä näyttää jotain laitetta. Mistä löytyy niin hullu tiimi, mikä sanoo, että helkkari, tuo jätkä on näköjään keksinyt selvästi mielenkiintoisemman ja paremman laitteen kuin mitä me on pystytty itse. Jos olisi ollut sillä puolella henkilökohtaisesti itse, niin varmaan olisin tehnyt saman päätöksen. Kimiikki ei kiinnosta. Me tehdään näitä maailman menestyksekkäimpiä puhelimia ihan rauhassa ja ihan itse täällä Johannes, että hoidassa avaamaan tuommoisen. Ei sitä voi sanoa, että ne oli niin helvetin tyhmiä. Human nature, se on ihmisen luonne on semmoinen. There was a lot of excitement, but I think there was also that hubris that had crept in. So every product we were going to make was always going to be massive. There was never going to be a problem. No one was ever going to be able to beat us at that. And other companies were trying, you know. Tuli käyttöä Cupertinossa sitten siinä ja se oli niin kuin yksi ehkä 10 järkätystä tämmöisestä ad hoc tyyppisestä meetingistä, mitä mä sillä reissulla kävin. Mulla ei olisi muuten varmaan jäänyt mieleen ollenkaan se tapaaminen, mutta se jäi siksi mieleen, että siinä lopussa Jopsi kävi itse pyörähtämässä neukkarissa ja tsekkaili vähän, katteli tätä vähän tälleen. Ja se ei niin kuin tervehtinyt ja ei esitellyt itsensä eikä mitään tämmöistä, että se ainoa verbaalinen kommunikaatio, mitä mulla oli hänen kanssa, oli se, että se kysyi, että niin miksi tämä näppäimistö ei käynyt tälleen niin kuin pysty. Tonight, we're going to honor one of your country's greatest products, the Nokia cell phone. It's world famous ringtone. Finland, this is for you. Democracy ruled by 200 members. You're the camel of parliament called the Air Deuce Kunta. And your ass is free. 9. päivä tammikuuta 2007 me oltiin vielä liidereitä, oltiin Nokiana johtajia, mitä tulee puhelimeen ja kännyköihin. 10. päivä tammikuuta me oltiin pahasti seuraajia. Missä olit 10. päivä?
Mä muistan sen melko hyvin, koska me oltiin tehty todella paljon tutkimusta siihen, miten ihmiset halusivat käyttää karttoja. Mä olin mukana workshopissa New Yorkissa, jossa käsiteltiin, että miten karttapalvelut pitäisi toimia. Sitten mulla soitettiin, että nyt pudotat kaikki kynät kädestä, tuut takaisin Suomeen, että nyt sun pitää ruveta kattoon yhden puhelimen käyttöliittymää. Tiimi pitää kasata ja pistää kondikseen. Today Apple is going to reinvent the phone. And here it is. Viime yönä Suomessa esitelty kännykkäuutuus hämmentää matkapuhelinalaa. Toisin kuin julkisuudessa oli sanottu, niin Applen iPhonein tuleminen otettiin Nokiassa hyvinkin vakavasti. Heti kun se oli julkaistu Amerikassa, niin sieltä tuli tänne Keilaniemeen säkillinen iPhoneja, jotka jaettiin johtajille, jotka ryhtyivät niitä kovasti tutkimaan. Tämä Nokia-johtaja kertoi, että se 5-vuotias tytär oppi heti käyttämään sitä puhelinta. Illalla hän oli sitten jo vaimonsa kanssa nukkumassa, kun tämä 5-vuotias tytär ilmestyi ovelle, makuuhuoneen ovelle ja kysyi, että saanko ottaa sen taikapuhelimen yöksi tyynyni alle. Ja sillä hetkellä tuo Nokian pomo tajusi, että nyt he ovat pulassa. Well, what we're gonna do is get rid of all these buttons and just make a giant screen. I remember looking at that and going, oh yeah, that's how it's supposed to be done. En ole koskenutkaan. Oon koskenut, kun mä kerran mittasin sen. Hetkinen, mäkin olen muuten tainnut koskea. Mä olen purkanut sen joskus osiin kanssa. Oliko siis sieltäkin tosi nätti ja karkkivärin? Olihan se. Ja olihan se hieno. Hirveän elegantisti tehty ja oli niin kuin simppeli sellainen, mitä itsekin kovin haaveili, että pystyttäisiin tekemään. Että se ei ole, kun se alkoi olla semmoinen ritsa se Symbian, että siihen kun jokainen oli saanut sinne sen oman ominaisuutensa julkistaa, niin sitten se käyttökokemus oli mitä se oli. Niin. Apple's made some pretty interesting trade-offs. One of them is battery life, and one of them is the durability of the product. Now, 10 years later, we all kind of accept that our phones last for a day, and then we charge them, and we have chargers next to the bed, which is the new normal. And we all accept that if we're stupid and we drop our phone, then the screen will smash. We know that will happen. 10 years ago, that was not acceptable. And boy, have we patented it. Meillä oli Jenkkilässä markkinointitiimi. Se oli pari tämmöistä hyvin pitkälinjan liinan tämmöistä amerikkalaista niin kuin markkinointi huippuammattilaista, jotka myi näitä niin kuin teknologioita siellä Amerikassa sitten. Ja he oli suorassa kontaktissa Appleen ja sitä kautta sinä välitettiin muun muassa ihan näitä viimeisiä toimivia prototyyppejä My Devicesta ja samaten sitä tietoutta ja dokumentaatiota, että niin kuin miten tämä laite sisäisesti oikein toimi ja miksi se toimi niin kuin se toimi. Ja se perusideahan oli se, että Apple oli moneen kertaan ilmaissut näin, että heitä kiinnostaa niin kuin se touchscreen-teknologia, mitä tässä on. Että haluaisi miettiä, voisiko sitä käyttää jossakin heidän tämmöisessä tulevaisuuden laitteessa. Who wants a stylus? You have to get them and put them away and you lose them. Nobody wants a stylus. So let's not use a stylus. We're gonna use the best pointing device in the world. We're gonna use a pointing device we're all born with. We're born with 10 of them. We're gonna use our fingers. Sitten minun vuonna 2007, kun mä kattelin telekkarista, kun se iPhone julkistettiin, niin totta kai mä viskasin seinässä. Mähän käytin silloinkin jokapäiväisenä puhelimena vielä tätä My Device. Itse asiassa mä käytin tätä jokapäiväisenä puhelimena vuoteen 2010 asti. Niin mulla sattui olemaan tää siinä sormissa silloin, kun mä katsoin sitä julkistusta silloin sitä telekkarista, ja mä nakkasin tämän seinän täysillä. Sen verran se kuitenkin harmitti. Ei mennyt rikki. Sen verran hyvää tavaraa. Seuraavana päivänä pöydällä oli lappu tai käskyjä sähköpostissa. Röykkee. Vuoden kuluttua meillä pitää olla käsissä iPhone killer. Tehtiin niin kuin aika iso strateginen liike ja pantiin hynttyyt yhteen Nokian ja Intelin välillä ja synnytettiin tämmöinen Meeko-käyttöjärjestelmä yhteistyössä Linux Foundationin kanssa ja parin muun
toimiala toimijan kanssa siinä. Ja kyllä me vielä kerran innostuttiin sitä Meekosta silloin aikoinaan, että kerran vielä pojat, että tehdään nyt vielä yksi semmoinen hyvä puhelin. Ja Meeko Assetista niin kuin ihan sitten niin kuin viime metrillä voisi sanoa, että kaiken niin kuin siihen panostetun rahan ja resurssien jälkeen niin tuli todella hyvä. Yeah, so this is the N9 in its original packaging, and there it is. Matkapuhelimien kuoria valmistava Perlos aloittaa koko kotimaan henkilöstöä koskevat YT-neuvottelut. YT-neuvottelut ovat tuttuja uutisia, mutta harvoin väen vähentämisestä ilmoittaa Nokia. Matkapuhelinvalmistaja Nokian tulos on romahtanut ja kännyköiden myynti vähentynyt selvästi viime vuoden lopulla. Nokia aikoo sulkea Jyväskylän toimipisteensä ja lomauttaa Salossa tuhansia työntekijöitä. iPhone chyba padł. Zobaczmy jak Nokia. Ooh. This was supposed to be nothing short of a fairy tale. At first the company had planned to create more than 10,000 jobs. But right now, only 1,600 Romanians are employed, and many of these are on very precarious contracts. Management has refused to comment on this. Ottakaapa tämmöinen vapaaehtoinen paketti nyt vielä, saatte viimeisen mahdollisuuden. Ja tartuin siihen mahdollisuuteen sitten ja otin paketin ja vapaaehtoisesti lähdin sitten talosta. Mutta kyllä siellä on. Mä oon nähnyt sen jälkeen unia siitä, että mä olen taas siellä kuvioissa mukana ja mulla on ikävä niitä aikoja. Ja ne labrat, että tosi hienot labrat, että just saatiin laitettua ja tulikohan se edes valmiiksi se yksi labra ja oi, että mitä niille nyt käy. Ja sellainen, saanko mun nyt harmittaa labran puolesta vai pitäisikö mun tuntea sympatiaa vaan ihmisiä kohtaan, mutta minkä sille voi. Nokia vaihtaa toimitusjohtajaa. Olli-Pekka Kallasvuo siirretään Nokian verkkoyhtiön ja hänen tilalleen koko Nokian toimitusjohtajaksi tulee kanadalainen Steven Ilap. Ohjelmisto jätti Microsoftista. So that, you know, it's not going to be the end of the line for this particular style. Though at the moment, Migo's future isn't looking great. I can't even remember. I'm assuming it was winter, but I remember driving into the parking lot in Nokia House, and you had to go up a couple of ramps, and then you drove and you found a space, and it was all like super nice and little green lights to show you where there were spaces. And I remember pulling in and shutting off the engine and not wanting to get out of the car. I thought, okay, I'll just sit here for a bit because I don't want to go in there. And I could see, like, Nokia House is built in a way that it has these three big lumps of building, and then there's these glass bridges in between. And you can see people walking backwards and forwards and doing their thing. And I didn't want to go in. Couldn't, like, I think physically just couldn't get out of the car. So just sat there and looked. And it's probably there, I don't know, 20, 25 minutes, something like that. And then I thought, right, okay, I'll pull myself together and go in. And so I got out of the car and shut the door and locked the car. And I looked around and there was probably like five other people doing the exact same thing, just sitting in their cars, just sitting there. And I walked slowly to see whether maybe they just arrived, but no, they were doing the exact same thing that I'd been doing. And that was a really scary moment. That was like, this is hurting people. And I think what was keeping them there was just this complete powerlessness. You're like driftwood. And we
we could go in there, we could work our asses off for 12 hours, and we did, like 12, 16 hours a day, just cranking it out, and it would have no impact, no effect whatsoever. That company was going down no matter how much me and those five other people worked. Organisaatio pääosin on täynnä ihmisiä, osaavia ihmisiä. Tämä on aika paljon ollut johtamiskysymys. Ja nyt tullaan siihen kiinnittämään huomiota, tullaan katsomaan, miten toiminta pitää organisoida, millä tavalla me saadaan meidän aivot ja tekemishaluiset käsiparit todella töihin. Alussa mä olin Nokialla aika iso dirikka, oli satoja alaisia niin päin pois. Ja mulle kerran sit soitti ystäväni Karita. Täällä olisi muuan herra Jose Stevens Suomessa, että olisinko kiinnostunut häntä tapaamaan. No sitten Karita ja Jose tuli Nokia-talolle. Mentiin neuvotteluhuoneeseen alakerrassa. Ja sit Jose kysyi multa, että Juha, voinko mä piirtää sulle yhden kuvan? Totta kai mä halusin sen kuvan nähdä ja sit Jose piirsi kuvan. Se kertoi mulle näkemyksensä siitä, miten henkinen kypsyys kehittyy elämän aikana, jos kehittyy. Tämä menee niin, että ihminen syntyy aina selviytyjänä ja kypsyy sitten seuraavaan vaiheeseen, jos kypsyy. Kaikki eivät suinkaan kypsy. Selviytyjävaiheessa ihmisen filosofia on, että on olemassa minä ja ei minä. Selviytyjä pelkää kaikkea outoa. Ja sen takia yleensä hakeutuvat jengeihin, joista ne hakee tukea ja turvaa. Heitä ei koskaan näe johtotehtävissä. No sit jos siitä edetään, päästään sääntövaiheeseen. Sääntöihmiset pelkäävät vähemmän, kun on olemassa selkeät säännöt ja ohjeet, mitä noudattaa. He uskoo pappeihin, poliisiin, presidenttiin, kehenkä tahansa, joka heitä ohjaa elämässä eteenpäin. Sääntöihmiset ajattelee, että ne, jotka ajattelevat kuin me, ovat oikeassa ja kaikki muut on väärässä. Sen jälkeen tuli tämä menestyjävaihe. Nämä ihmiset hakee menestystä hinnalla millä hyvänsä lähestulkoon. Tarkoitti se sitten rahaa, kuuluisuutta tai mitä tahansa. On hyvin päteviä, tekevät paljon töitä, käyvät paljon kouluja. Pyrkivät antaa itsestään aina hyvin vakuuttavan ja pätevän kuvan, vaikkeivät sitä välttämättä olisikaan. He rakastaa tutkintoja, titteleitä. Heillä on ystäviä myöskin, jotka on kaikki menestyviä. Menestyjät hakee muutoksia ja ne rakastaa muutoksia, mutta menestyjät ajattelee, että on olemassa minä ja sinä, mutta minä voitan. Menestyjä tekee työtä saavuttaakseen itselleen menestystä, ei välttämättä sille yhteisölle. No sit kun siitä selvitään vähän kypsemmäksi, tulee iso muutos, sitten tulee me-keskeinen vaihe. Humaanit ihmiset ajattelee, että on olemassa minä ja sinä, mutta minä tiedän, mitä sinä ajattelet ja tunnet. He etsi elämän tarkoitusta. Luontoa täytyy suojella. Työyhteisössä pitää voida hyvin. He välittävät oikeasti muista ihmisistä. Humaanit on myös kaikkein luovimpia. Ja humaanit ihmiset tekee töitä yhteisön ja yrityksen hyväksi, jossa se oma menestyminen tulee yhteisön tai yrityksen menestymisen kautta. No miten henkinen kypsyystaso näkyy sitten yritysmaailmassa esimerkiksi? No sehän näkyy sillä tavalla, että meillä on oikeastaan kolmen näköisiä yrityksiä. Meillä on sääntöyrityksiä, meillä on menestyjäyrityksiä ja sitten meillä on humaaneja yrityksiä. Nokia oli 90-luvulla humaani yritys. Siellä pidettiin huolta kaverista, tehtiin yhdessä töitä, tehtiin teamworkia. Oltiin hyvin innovatiivisia, kun humaanithan on hyvin luovia ihmisiä, niin mehän tuotiin paljon uusia juttuja markkinoille. Ei välttämättä aina laskettu sitä, että saako tästä nyt eniten voittoa, kunhan se tuote oli mahdollisimman hyvä. Mutta sitten Nokian osakeenemmistö meni Amerikkaan ja alkoi tapahtua ikävämpiä asioita. Nokia taantui. Siitä tuli menestyjäyritys. Humaanit ihmiset, jotka oli Nokiassa olleet töissä, alkoi voimaan pahoin. Alettiin maksimoimaan voittoa, pelaamaan varman päälle ja alettiin pelkäämään, että entäs jos me ei enää menestytäkään. Tehdäänpäs nyt seuraava tuote vähän silleen varman päälle ja pikkasen vaan parannetaan sitä, jotta saataisiin enemmän rahaa ja sijoittajat tyytyväisiksi. Nokia liittoutuu Microsoftin kanssa ja siirtyy käyttämään älypuhelimissaan Windows-käyttöjärjestelmää. No, sanotaanko, että ei varmaan Juha Mietokaan yllättynyt näin niin kuin kansankielellä sanottuna, että me luultiin, että Windows tulee ja se otetaan rinnalle ja sitten Meiko jatkaa ja Amerikkaan julkistetaan tuotteita. Sitten mä kuuntelin sitä ja sanoin, että Lasselle, että musta tuntuu, että
Tarkoittaako toi sitä, että nämä meidän hommat loppuu? Niin Lassa sanoi, että kyllä se kuule Seppo taittaa tarkoittaa sitä, että ne nyt loppuu. Ja näin siinä sitten kävi. Sitten tultiin takaisin Hervantaan ja pistettiin kaikki projektit poikki silloin torstai- ja perjantai-aikana. Et silloin voi sanoa, että mulla tuli semmoinen, että nyt tämä on nähty, että nyt en tiedä mitä seuraavaksi. Lapsena koulun pihalla Kennedyn murha. Sitten Ayrton Senna ajo seinään nämä 9-11 tornit. Sama juttu tuossa telkkari katoin siitä. Ja sitten tämä Nokian tämä matkapuhelin. Mä ajattelin, että nyt on hulluus päätty. Miten tässä näin nyt sitten kuitenkin kävi? Sitten jakso niistä kuvitteli. Mä kuvittelin ihan oikeasti, että se ei, kyllä tässä jossain vaiheessa tulee järkikäteen, että kyllä tämä homma hyvin menee. Ei mennyt. After a roller coaster decade, Nokia will no longer be making mobile phones. The Finnish company is selling its mobile device unit to Microsoft in an all-cash deal worth 5.44 billion euros. By abandoning phones, it will refocus on infrastructure and services. This is win-win for employees, win-win for shareholders, and win-win for customers of both companies. Silloin uskottiin, että Windowsissa on kaikki ohjelmistot, mitä ne tarvitsee tuolla PC:ssä, että ei tarvita mitään erillisiä PC-ohjelmistoja. Ja se ajettiin niin kuin seinään käytännössä loppuun ja sinne jäi muutama ihminen ylläpitää niitä vanhoja. Voi niin kuin kysyä, että meniköhän muuten pesuveren mukana, eli nämä Nokian PC-suitetyyppiset asiat, joilla kuitenkin siinä vaiheessa, niin kuin tässä on todettu, niin kuin oli semmoinen 100 miljoonaa käyttäjää, että kysyttiinkö niiltä yhtään mitään, kun todettiin, että ei enää tarvita PC-suitteja tai Nokia-suitteja. Et päätös oli niin kuin ehkä sitten tehtiin eri perusteilta kuin se, että mikä oli nykyinen käyttäjäkunta ja mahdollisesti myöskin, että miten sitä käyttäjäkuntaa olisi voinut hyödyntää. Conspiracy. It's business. Publicly traded company. Foreign people will buy your shares. When they have enough, they will make your decisions. It's not a conspiracy. Business. Mitään semmosia storia, kuinka hyvin nuo sun kollegat on niinku työllistynyt tai löytäneet jotain muuta? Minkälainen se tilanne? No se on vähän sillä tavalla, että meikäläiset kaverit on niin rikkaita, ettei niitä tarvitse mennä töihin. Mä kirjoitin sen kirjan ja sit mua kutsuttiin satoihin tilaisuuksiin puhumaan Suomessa ja se sai hyvän vastaanoton ehkä niin kuin suurin piirtein kaikkialta muualta, paitsi sitten entisen työnantajani puolelta. Ja niin monet ihmiset pyysi, että sen sijaan, että sä ramppaat ympäri Suomea, niin perusta tämmöinen paikka, minne esimiehet voi tulla tapaamaan toisiaan ja jakamaan tämmöistä niin kuin ihmisten johtamiseen liittyvää kokemusperäistä osaamista keskenään. Keskustella niin kuin luottamuksella erilaisia asioita, että mitä se on, kun johtaa ihmisiä. Meillähän kaikki niin kuin esimieskoulutus näyttää keskittyä valtaosin siihen, miten me johdamme asioita nyt niin mahdollisimman hyvin kuin me johdetaan. Mä olen nyt semmoinen entinen Nokia-miljonääri, joka on tällä hetkellä niin pienillä tuloilla kuin ihminen ikinä tässä Suomi-nimisessä yhteiskunnassa voi elää. Eli olen niin kuin täydellisesti kokenut tämmöisen taloudellisen pohjakosketuksen näiden omien johtamiskoulutukseen ja inhimilliseen työyhteisöön tähtäävien harjoitusten seurauksena. Uskon edelleen ja entistä enemmän siihen, että tämä ihmisissä olevan hyvän vahvistaminen ja tämän rakkauden olemuksen oikea ymmärtäminen myös täällä työelämässä ja tässä johtamisessa ja kaiken kaikkiaan tämän yhteisen hyvän elämän rakentamisessa on ainoa tie hyvään kestävään kehitykseen. Thank you.
piti vaan miettiä, että mitä me tekee sitten. Meillä on paljon semmoista tietoa, mitä muilla ei ole. Ja nytkin oli osoituksena riippumaton tanskalainen vertailu, niin olikohan se meidän tekemiä puhelimia, niin oli kaikkein paras Antonin mielestä. Että kyllä me tämä osataan tämä Antonin hommat tehdä. All of us, but the shareholders, we have children in school, and we know that the digitalization is coming, and there are basically no means, no processes, no tools for teachers and students to actually implement the digitalization. And we all have a very long background in device management, so we know this area in and out. Nyt mun firmassa nimeltä Linkmotion, joka tekee tämmöistä yhtä tietokonetta, joka integroi auton toiminnallisuuksia yhteen ja sitä kautta tuo kustannustehokkuutta. Asiakkaita on esimerkiksi tällä hetkellä Swisscom, Sveitsi, Telefonica. Sitten meillä on Suomen giganttikaupat kaikki, myöskin Elsöp-kauppiaat, Elgiganten, Norja, Ruotsi. Jopa Färsaarilla on 2 giganttikauppaa, jossa tätä käytetään. Who knows, maybe one of these startup one day become as big as Nokia again for Finland. Nokia luopui kännykkäbisneksestä vuonna 2014. Nyt lisenssillä puhelimia valmistavassa HMD:ssä on kuitenkin mukana useita entisiä Nokian johtajia. Ja tämä on sellainen laite, että saattaa näyttää aika robustilta, mutta kun mennään 5 vuotta eteenpäin, niin jokaisella teillä on tämmöinen päässä. Ei ihan näin suuri kokoisena, mutta vähän minimoitunut. Mulle keksiminen on sitä, että mä etän jotakin mullistavaa ja myöhemmin jengi käyttää sitä. Muodostata toisessa. Mä voin kertoa, miten joka kerta, kun mä pidän puhelinta kädessä ja vaikka kotona Veelannissa, niin mä tiedän, että tossa on toi Vesan suunnittelema antenni. En mä pistä sormea siihen Vesan suunnittelemaan antennin päälle, koska Vesan antenni, niin antaa sen tehdä hommansa rauhassa. Tuossa tuolla alhaalla on se Markuksen antenni, että antaa nyt sen puhua, että mä pidän tuolta yläpäästä kiinni. Joka kerta kuitenkin on ne kaverit jotenkin muistossa, että nää on sen tehnyt ja tää on se meidän homma. Vaikka ei niitä kavereita sitä koskaan näkisi, mutta ne elää siinä puhelimessa. Tässä rakennuksessa oli siihen aikaan alko, eli on puhuttu, että tämä Nokian matkapuhelin toiminta on lähtöisin, se on lähtöpaikka, että se on aloitettu Alkon vintillä. En mä ehtinyt itse pestä pyykkiä, kun mä huitelin tuolla jossain maailmalla, niin mä käytin tätä paljonkin ja tulin hakemaan täältä sitten vaan silloin, kun olin työttömänä, niin pesuaineita mä tykkäsin näistä niin ostamaan ja juteltiin sen omistajan kanssa, niin kun hänen mielestään hänellä meni hyvin, mutta hänellä oli tiettyjä syitä, miksi hän halusi jo kokeilla jotain muuta. Ja meidän keskustelu johti siihen, että hän kysyi, että osta pesula. Ja mä sanoin, että älä yllytä hullua, että mä voin vaikka ostaakin. You aim for 99% quality, it's a failure. You have to have 100%. He said, because if you think, if the airlines run 99%, you're going to lose 2,000 or 3,000 planes every day. And that's not quite very well. Puhelimen omistaja kertoi tarinan, että hän osti tämän puhelimen ja lähti perheen kanssa Korkeasaareen. Ja pitihän se puhelin ottaa mukaan sitten kannettavaksi. Ei tämmöinen 13 kiloa tunnu missään, kun tätä kantaa menemään. Kantoi koko päivän sitä ja voi ei kukaan soittanut. Mutta siis Nokialle on tyypillistä ollut sen yli 150-vuotisen historian aikana, niin se on aina tullut ulos vaikeista paikoista. Ja siellä on ollut monta kovaa paikkaa. Mutta uutta tulee koko ajan. Tuossa taustalla näkyy. Siellä on erityisesti uusia yrityksiä, jotka on perustettu Nokian alasajon tai vähennyksen perusteella tai kautta. Tehtiin ihan loistavia pelejä. Muun muassa Rovio kehitteli meille pelejä. Ehkä se on meidän ansiota, että Rovio sitten on nyttemmin menestynyt. Ja mä heitin sitten vielä tämän vähän ehkä hieman provosoivankin iskulauseen, että hyvä fiilis on älyn korkein muoto.